Hello and welcome to Read With Me in Finnish, where we read Finnish language and the English translations are provided so that you can follow directly from home. Today we have some more questions and answers in a question and answer series, and today's topic is food and drink. Let's begin with the questions and answers. Here we go. Kysymykset ja vastaukset 11–20. Ruoka ja juomat. Kysymys 11. Mikä on sinun lempiruokasi? Minun lempiruokani on lasagne. Pidän paljon intialaisesta ruuasta. Tykkään suomalaisesta lohikeitosta. Lempiruokani on kaikki ruoka, jos joku muu kokkaa sen. Nyt on sinun vuorosi. It's your turn. Mikä on sinun lempiruokasi? Kysymys 12. Mitä juot yleensä aamulla? Juon yleensä kahvia. Juon teetä ja vettä. En juo mitään erityistä aamulla. Juon kahvia, koska muuten en ole oikea ihminen. Nyt on sinun vuorosi. Mitä juot yleensä aamulla? Kysymys 13. Mitä söit aamupalaksi? Söin leipää ja join kahvia. Söin jogurttia ja hedelmiä. En syönyt aamupalaa tänään. Söin jotain nopeasti, koska aamu voitti minut. Sinun vuorosi. Mitä söit aamupalaksi? Kysymys 14. Tykkäätkö tehdä ruokaa? Joo, tykkään tehdä ruokaa. Tykkään tehdä helppoa ruokaa. En tykkää tehdä ruokaa kovin paljon. Tykkään tehdä ruokaa, jos joku muu siivoaa keittiön. Sinun vuorosi. Tykkäätkö tehdä ruokaa? Kysymys 15. Mitä sinun jääkaapissasi on? Jääkaapissani on maitoa, juustoa ja vihanneksia. Jääkaapissani on ruokaa muutamaksi päiväksi. Jääkaapissani ei ole paljon mitään. Jääkaapissani on valo ja ehkä yksi surullinen kurkku. Sinun vuorosi. Mitä sinun jääkaapissasi on? Kysymys 16. Haluatko syödä tänään ulkona? Joo, haluan syödä ulkona. En tänään. Haluan syödä kotona. Ehkä, jos löydän hyvän ravintolan. Haluan syödä ulkona, mutta pankkitilini sanoo ei. Sinun vuorosi. Haluatko syödä tänään ulkona? Kysymys 17.
Mitä ostat yleensä kaupasta? Ostan yleensä maitoa, leipää ja vihanneksia. Ostan usein hedelmiä ja kahvia. Ostan ruokaa muutamaksi päiväksi. Ostan aina suklaata, vaikka se ei ole ostoslistalla. Sinun vuorosi. Mitä ostat yleensä kaupasta? Kysymys 18. Mikä suomalainen ruoka on sinusta hyvää? Tykkään lohikeitosta. Pidän Karjalan piirakoista. Tykkään korvapuusteista. Pidän suomalaisesta ruuasta, jos joku kertoo ensin, mitä se on. Sinun vuorosi. Mikä suomalainen ruoka on sinusta hyvää? Kysymys 19. Syötkö usein karkkia? Kyllä, syön usein karkkia. Syön joskus karkkia viikonloppuna. En syö kovin usein karkkia. En osta karkkia itselleni, ostan sitä vain lapsille. Sinun vuorosi. Syötkö usein karkkia? Kysymys 20. Mitä haluaisit syödä juuri nyt? Haluaisin syödä pizzaa. Haluaisin syödä jotain terveellistä. En ole juuri nyt nälkäinen. En tiedä, mutta käyn katsomassa jääkaappia vielä kerran. Sinun vuorosi. Mitä haluaisit syödä juuri nyt? Okay, and that's everything for today. Just some mini series of questions and answers. Please like and subscribe, and I hope to see you in the next one. Okay, bye bye. Take care. Hei hei, kiva nähdä. Moi moi.